Sopimus Euroopan unionista täytti tänä vuonna 30 vuotta. Yhtenäisen Euroopan ja rauhan puolesta tehdyillä sopimuksilla on saavutettu vakautta, vapautta ja kehitystä. Eurooppa on kohdannut hiljattain suurimpia haasteita vuosikymmeniin. Yhtenäisyyden, demokratian ja rauhan säilyttäminen on jatkuva prosessi, joka edellyttää avointa vuorovaikutusta. Se edellyttää halua ja kykyä asettua puolustamaan yhteisiä eurooppalaisia arvoja silloin, kun niitä yritetään haastaa ja horjuttaa. Muun maailman tavoin Eurooppaa ja Suomea ovat koetelleet monet kriisit. Koronapandemia, sota, maailmanpoliittisten jännitteiden kasvu, ilmastonmuutos, energian ja raaka-aineiden hintojen nousu sekä tulevaisuuden talousnäkymien epävarmuus vain muutamia ilmiöitä mainitakseni. Oikeudettomalla hyökkäyksellään Ukrainaan ja aggressiivisella politiikallaan Venäjä on nyt lähtenyt horjuttamaan Euroopan unionin suurinta saavutusta, pysyvää rauhantilaa Euroopassa. Suomalaiset joutuvat nyt pohtimaan niitä valintoja, joita nykyinen maailmantila meiltä edellyttää. Tätä avointa keskustelua Suomen ja Euroopan tulevaisuudesta käydään tänäkin vuonna Eurooppa-foorumissa 24.–26. päivä elokuuta Turussa. Tapahtuma kerää jo viidettä kertaa yhteen ihmisiä yhteiskunnan eri osa-alueilta. Eri näkemyksiä edustavat poliittiset päättäjät, kansalaisjärjestöt, elinkeinoelämän asiantuntijat, tutkijat ja kansalaiset. Tapahtumamme Turussa on suomalaisen Eurooppa-keskustelun suurin, arvovaltaisin, näkyvin ja kiinnostavin foorumi. Tämän vuoden Eurooppa-foorumin teemana on Suomen ja Euroopan unionin asema osana muuttuvaa kansainvälistä järjestystä. 3 päivän aikana ohjelmassa on luvassa keskusteluja muuttuneesta ulkopoliittisesta tilanteesta niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin. Tapahtumiin sisältyy muun muassa huipputason ulko- ja turvallisuuspoliittinen seminaari sekä EU-poliittinen pääministeritentti, jossa 4 puolueen puheenjohtajat keskustelevat Euroopan unionin nykytilanteesta sekä tulevaisuudesta ja tulevan hallituksen Eurooppa-politiikasta. Tapahtumassa käydään keskusteluja aiheista, kuten Euroopan unionin ja Naton suhteesta, EU:n Venäjä-politiikasta, vihreästä siirtymästä sekä kansainvälisen kaupan ja kilpailun kehityksestä. Tapahtumassa on tänäkin vuonna mukana ministereitä, europarlamentaarikkoja sekä tieteen, talouden ja politiikan huippuasiantuntijoita. Puhujiksi ovat tulossa muun muassa pääministeri Sanna Marin, valtiovarainministeri Annika Saarikko, ulkoministeri Pekka Haavisto, puoluejohtajat Petteri Orpo ja Riikka Purra, opetusministeri Li Andersson ja Sitran yliasiamies Jyrki Katainen. Suuri yleisö pääsee osallistumaan koko 3-päiväiseen tapahtumaan livenä verkossa. Politiikan ja talouden syksy alkaa tänäkin vuonna Turusta. Tässä vielä lopuksi tunnelmia viime vuoden Eurooppa-foorumista. Nähdään elokuussa aurinkoisessa Turussa.